Aurinko paistaa, mutta kirkas kevätaurinko ei ole saanut opiskelijoita tänään lähtemään hiihtelemään tai lenkkeilemään, vaan he ovat päätyneet tänne kävelykadulle. Syy, miksi he ovat tänne tulleet, on hallituksen kehysriihi, joka pahasti näyttää siltä, että opintotukea oltaisiin opiskelijan kannalta heikentämässä. Mennäänpä katsomaan, mitä mieltä opiskelijat tästä asiasta ovat. Me tiedetään, miksi me ollaan täällä, kerrotaan vielä kaupunkilaisillekin ja pidetään ääntä, että kaikki kuulee, miksi me ollaan täällä. Eli turkulaiset ylioppilas- ja opiskelijakunnat on täällä, koska torstaina hallituksen kehysriihessä aletaan sörkkiä meidän opintotukea. Ei saatana! Niin mitä? Eikö? Ei saatana! Mitäs me voitais tehdä asialle? Varmastikin me voitais kertoa, että näpit irti opintotuesta. Eli näpit irti! Näpit irti! Jumalauta, te olette hiljaisia. Tässä on teidän elanto kyseessä, teidän rahat. Näpit irti! Kiitos. Mitä voisi olla pahin skenaario, mitä sieltä voisi hallitus tarjota opiskelijoille? Pakkolainamalli, eli jos opiskelija joutuisi elämään pelkästään lainalla edes osan opiskeluaikaansa, niin se olisi kyllä ehdottomasti pahin vaihtoehto opiskelijalle. Mitkä ovat tässä tilanteessa opiskelijaliikkeen vaikutusmahdollisuudet ja miten niitä nyt aiotaan käyttää? No, opiskelijaliike on pitkin syksyn ja viime vuonna istunut työryhmässä, joka miettii kokonaisratkaisua opintotuen uudistamiseen. Ja työryhmä päätti työnsä erimielisenä ja nyt sitten on kontaktoitu puolueita ja koitettu vaikuttaa heihin vähän epävirallisemmin teitä. Ja nyt tämä mielenosoitus, joka on huomenna, on kaikista viimeinen ratkaisu. Mitäs sitten tilanne on joka tapauksessa siellä kehysriihessä aika tiukka ja varmaankin joudutaan jostain leikkaamaan. Mistä haluaisitte, että hallitus päättäisi leikata opintotuen sijaan? No tietysti kaikki ympäristölle haitalliset tuet on sellaisia, joista hallitus voisi leikata. Ja esimerkiksi yhteisöveron alennus, jos tulee, niin mielestäni se ei ole ihan oikea kohde, johon sitä rahaa laitetaan tällä hetkellä. Et esimerkiksi psykoterapiakustannusten korvaaminen, niin siihen pitäisi laittaa paljon enemmän rahaa, koska se pitää ihmiset työkykyisinä ja samoin opiskelijat opiskelukykyisinä. Marssitaan vielä vähän, koska me ollaan niin innoissaan, kun me päästään. Ja myös saadaan opintotukea. Minkälaiset tällä hetkellä on teidän tulonne opiskelijoina? Mistä ne koostuu? No, opintotuesta ja opintolainasta ja lähinnä kesätyötuloista. Opintotuesta ja sitten täytyy kyllä välillä vähän pyytää mummulta rahaa. Miten ne riittää elämiseen noin yleisesti? Millaisena te pidätte omaa elintasoanne näillä tuloilla? No, ihan kohtalainen. Sitä käyttää sit mihin haluaa. Joo, kyllä elintaso on ihan hyvä. Varsinkin jos käy vielä vähän roskiksesta hakee ruokaa. Minkälainen olisi sitten teidän unelmien opintotukijärjestelmä, täydellinen opintotukijärjestelmä? No ainakin opintorahan osuus voisi olla vähän korkeampi ja myöskään asumislisä ei kyllä riitä lähelläkään vuokraa. Joo, sellainen, ettei tarvitsisi lainaa ottaa ollenkaan. Postikuskin polkien, kaikiltaan syötävä on nuoren lukija, kun saa mä en.